Kesäkuussa 82 se oli, niin 8. päivä ja 30. päivä, yllättäen muistan näin jostain syystä vieläkin, niin pidettiin ensimmäiset viralliset Bela-Lugosit ravintola Polissa. Ja sitten seuraavana päivänä lähdettiin Eurooppaan. Ja Lontoossa sitten eksyttiin ilman mitään hajoakaan semmoiseen klubiin kuin Batcave. Käydään tuolla, että on hyvä nimi. Noteerattiin sen takia, kun meillä oli oma helpokko luolatus. Helsingissä, niin siellä olikin avajaiset. Myöhemmin, kun meillä oli ollut jo toinen kerta Bela-Lugosia stadissa silleen virallisesti. I mean, there wasn't a lot happening in London, you know, by, 81. I mean, the punk DIY thing had kind of exploded, so there really wasn't. There was the Blitz scene just before, and the whole New Romantics, but, you know, they was just so, you know, just, they were way too nice. Despite all my rave, I am still just a bat in a cave. The Batcave scene was definitely more about people doing stuff, people making stuff, doing stuff, as opposed to, you know, people making themselves up, pure and simple. It wasn't just an image thing, and it was actually a lot more diverse. I mean, all kinds of people were hanging out. Pynttäydyttiin johonkin bileisiin. Se ei ollut Batcave, mutta johonkin muuhun. Olisikohan ollut jossakin Camden Palaceissa tai jossakin. Tunkeuduttiin sinne Royal Boxiin, missä Boy Georgeit ja Steve Strangeit ja Duran Duranit sun muut piti majaa. Ja sitten tosiaan Boy George huomasi Jaanan ja se oli wow, look at her. Ja kaikki kääntyi niin kuin ihailevasti katsomaan. Niin Jaana ja sisko käänsivät selkänsä ja kävelivät pois, koska he olivat niin ujoja tai eivät ainakaan halunneet näyttää olevansa kiinnostuneita tästä seurueesta.